Tai ei tehdä tosta mitään. Tää matka tänne. Baarit sille, että sai sinattua perässä. Tuo Jallu tässä kyllä 5 muuta, ketkä on niin valmiit jäädessä. Kimo voidaan aivan hyvin jättää. Se voi vasema suoraan päähän. Ville, ei Se virkistää vaan. Joo, kyllä. Ei se ole niin kesäsarja niin kuiva, että se kastele kuitenkin. Kyllä ne on vasema suoraan päähän. Haikka sparraamaan. Hänellä on. Tää omistaa tää. Vaikka ei uskoisi. Se oli vähän kuin selänne aikoina. Miten se voi olla? Ei, laittakaa YouTubeen, me käydään hakemaan. Joo, ei kestä kauaa. Vaan selänne ralleissa, sillä on otsikko. Joo. Toi vitu siisti No niin, naama umpi. Teemu Kaato. Teemu Kaato. Vete Kaato ja haikka pyyti. Älä roiski. Joku vasta viemme heitä korkeassa otsaan. On tulvaa. Anna tulla vaan. Heitä vaan. Tarjoa kaljaa. Ei. Mäkin tarjoan. Ei uskaltanutkaan. Niin, elikkä luette. Kevät. Mulla aikana. Alasella isältä, että ykkönen kakkeen. Älä tökit sitä, se on sun vaan. Tuu taas vähän reilummin. Kuhan me saadaan Kimmo vaan. Mä tuun taas reilummin. Kimmo, mene pois nyt siitä tänne saku. Ei vähän reilummin. Pete. Kato! Kotiin vähän, kotiin tietoon. Kaikki kondikset. Hyvin meni. Missä oot? Mitä sitä vietiin? Joku hiimus kertaa. Ei mikään kiitos. Luulet sä kiitti. No niin varmaan. Kotitte Kiketeen seuraaja. Älä hyöpää. Kato, yritti. Puoltaa. Jaska. Vara. Joo, muista. Jonkun verran juuri. Se on niinku hyväs alus aina. Joo, kyllä. Tuosta voi kääntyä kännin puolelle vielä. Juu, tuossa on hyvät mahdollisuudet päästä vielä känniin tänään. Mitä niin jo 2,5 kilometriä mökille.